teitäkin voi odottaa täydennyskurssi, jos minä, Max Payne, korjaan puolustusvoimat. Niin tahtoo. Reservin täydennyskurssilla on koulutettu nyt 5 vuoden ajan reservin aliupseereista, kyvykkäistä sellaisista, tai muuten vain sellaista, jota armeija sattuu tarvitsemaan. Erikoisupseereita reserviin ja joissakin tapauksissa hyvinkin erikoisia upseereita. Eikä tässä vielä kaikki. Tähän asti kurssi on toiminut näin. Annan esimerkin itseäni komentaen. Asevelvollisuusrekisteri. Jos puolustusvoimat on huomannut tarvitsevansa esimerkiksi reservin sotilaslakimiestä, se on ryhtynyt selaamaan asevelvollisuusrekisteriä, jossa te kaikki todennäköisesti jollain tapaa olette. Myöskin daamit, ette vaan tiedä sitä. Hetkinen, juuston valmistaja, junailija, juristi. Hittolainen. Onko paikalla juristia? Kyllä löytyy. No siinä se ensimmäinen juristi tänne. Juristi lavalle. Niin, lakimiehen tarvitaan aina ja mikäli tulee hetki tai tilanne, jolloin heitä ei tarvita, heitä voidaan käyttää muun muassa puolijoukkueteltan keskisalkoina. Koska he ovat yleensä aika pitkiä ja jäykkiä. Mutta koska olemme sotavoimissa, sotaväessä, puolustusvoimilla on tarvetta myöskin kovapintaisille taistelijoille, miehille tai naisille, jotka eivät menetä hermojaan, vaikka joutuvat olemaan kovissa kriisinhallintatehtävissä päivittäin verenhimmoisten, puolivillien, raakalaisten keskellä, nimittäin suomalaisessa peruskoulussa tai lukiossa. Siitä ensimmäisen rivin opettaja tänne, jos semmoinen löytyy. Opettaja tänne. Puolustusvoimien pitkällisten tutkimuksien mukaan esimerkiksi puoli lukukautta tai sanotaan vaikka kokonainen lukukauskin Hervannan yläasteella vastaa suurin piirtein 4 vuotta Ruandassa tai Burundissa kriisinhallintatehtävissä. Pari riviin. Järjesty. Ojennus. Katsetiin. Päin. Suuntana reserviupseerin arvo. Tahdissa. Mars. Tämän kaltaisella syväjohtamistaitoa ja muuta vaativalla koulutuksella heistä on saatu noin vajaan 10 kuukauden Rääkillä, Johalla ja Kirkkiksellä ja YTH:ssa jauhettua erittäin päteviä reservin upseereita. Ette usko? Minä uskon. Mutta koska koulutuksen pitää kehittyä, esittelen nyt pari parannusta, jotka ottaa käyttöön seuraavilla täydennyskursseilla. Täydennyskurssi 7. Pysähtyvät tahdissa, kuten huomaatte. Ei ole mennyt tähän asti 10 kuukautta hukkaan. Niin, näitä reservialiupseereita on ehkä turha kutsua Haminaan joka toiseksi viikonlopuksi, koska nämä, kuten huomaatte, parrakkaat seniorit herättävät upseerioppilaissa hämmennystä. Lisäksi, koska heillä on arvomerkkiä rintapielet täynnä ja kaulussa rautaa, upseerioppilaiden silmät kipeytyvät jatkuvasta häikäisystä ja ennen kaikkea heidän käteensä väsyvät jatkuvasta tervehtimisestä. Se vaikuttaa erittäin paljon reserviupseerikoulun tämänhetkistä toimintaa. Me puolustusvoimien virtuaalisessa tulevaisuuskoulussa olemme kehitelleet tähän erittäin toimivan ratkaisun. Asento. Kappas, ne ovat jo siinä. Ennakoivaa toimintaa. Seuraavat täydennyskurssit toteutetaan täysin virtuaalisessa toimintaympäristössä yhteistyössä rakkaan kumppanimme PlayStationin kanssa. Tulevaisuuden kurssivälineet säkistä ota. Niin. Jokaiselle kurssilaiselle jaetaan vastedes muun muassa kirkkismatto sekä täysin toimiva pataljoonaohjaaja. Toimintakuntoon asettakaa. Näiden avulla reservin aliupseeri pystyy vastedes kotonaan, työpaikallaan tai missä tahansa läheistensä läsnä ollessa suorittamaan kaikki tärkeät liikuntasuoritteet, Kirkkojärven marssin, YTH, johat, kaikki vastaavat. Työpaikalla tämä laite kannattaa ankkoroida hyvin lähelle esimerkiksi työpaikan kahviautomaattia. Ei tule pitkä matka sitten tankkaukseen. Ja pataljona ohjaimella hän pystyy vastedes tienaamaan tenttipisteitä taistelussa vihollisen mekanisoitua pataljoonaa, Killzonea, Tour of Dutyä tai vaikka Simsia vastaan. Lisäksi täydennyskurssi on neuvotellut Nintendon kanssa mahdollisuuksista korvata vastedes RUK-kurssipuukko Nintendon RUK-merkillä varustetulla Wii-ohjaimella. Eikä tässä vielä
kaikki, sillä tulevaisuudessa myöskin koko tämä ympärillä oleva Haminan niin sanottu reaalitodellisuus pystytään korvaamaan. Olemme aloittaneet jo neuvottelun siitä, että ensin RUK kaikista kouluttajista tehdään happohotel-hahmoja. Tämän jälkeen, kunhan tämä perusparannus on saatu aikaiseksi, me voimme siirtää RUK kokonaan virtuaalista vaikka happohotellimaailmaan. Mutta sillä välin täydennyskurssi 5, olkaa hyvä. 6, reservi, poistukaa. Hyvät ystävät, te olette nähneet tulevaisuuden. Se ei ehkä ole sellainen, miksi te sen haluatte nähdä. Minä olen tulevaisuus, Max Payne. Ja nyt takaisin menneisyyteen. Olkaa hyvä.